Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Minusta piti tulla alun perin Pekka. Näin ehdotti 7-vuotias sisareni, kun synnyin. Isä oli kuitenkin toista mieltä, joten minut kastettiin Sauliksi. Olen siitä hyvilläni, koska Pekkoja näyttäisi riittävän, mutta Sauli on harvinaisempi nimi. Onhan se meidän pressakin Sauli, eli Sale. Naapurin tyttö keksi kutsua minua Samppaniaksi ja kansakoulun miesopettaja Samuliksi. Työpaikoissa olen ollut Sämpy ja ulkomaan reissukaveri kutsui Sakeksi. Paras lapsuuteni kaveri keksi salanimekseni Simon Templar. Nimi juontui TV-sarjasta Veijareita ja pyhimyksiä. Olimme perustaneet salapoliisietsivätoimiston. Hänen salanimensä oli Fido. Sen alkuperää en muista, mutta joskus nälväisin, että kaverini oli keksinyt nimensä Ido-merkkisestä WC-pöntöstä, laittanut vain F-kirjaimen sanan eteen. Armeijassa minua kutsuttiin Vänskäksi heti sen jälkeen, kun jouduin maitojunalla takaisin aliupseerikoulusta alokaskomppaniaan. Vänrikkiä ei tullut, mutta tulipa panssarimies eli Vaunutaatto. Pikkumustaksikin pilkattiin johtuen panssarivaunupataljoonan miesten käyttämästä mustakarvaisesta talvilakista. Pääasiassa minua kutsutaan ihan vain Sauliksi. Mitään sen kummempaa lempinimeä en enää näin eläkeiässä hyväksyisikään. Lapsen lapseni kaksostytötkin kutsuvat ihan vain Sauli Vaariksi. Karaoke-lappuunkin kirjoitan vain Sauli, varsinkin silloin, kun kajautan Sauli Lehtosen, mun aika mennä on. Minä tosin laulan silmät auki, koska ihmisten kasvoissa on mielestäni niin paljon luettavaa. Kirjoittajapiireissä runoilija Kari Aronpuro kehui nimeäni tavatessamme ensimmäistä kertaa. Syytä hän oli hänen mielestään se, että nimi soveltui hienosti juuri nimenomaan runoilijalle sen alkusoinnillisuuden vuoksi. Aika usein käytän nimimerkkinä Jose-nimeä johtuen toisesta nimestäni, joka on Johannes. Nämä omat etunimeni eivät kulje suvussamme. Olen ollut tyytyväinen isäni valintoihin. Äidilläni ei ole ollut käsittääkseni silloinkaan mielipidettä asiasta. Arvoisat kirjallisuuden ystävät, tervetuloa tänne Sampolan kirjastoon. Minä olen Seppo Pölkki ja tämä haastattelu tallennetaan myös videolle. Ja tämän haastattelun voi etsiä tuolta netistä sitten hakusanalla Naapurin tytsy. Ja tämän illan kirjailija vieraana meillä on Sauli Salomaa. Tervetuloa. Kiitoksia. On mukavaa, että olette tänne tulleet paikalle. Ihan kivasti kuitenkin täytätte salin. Ennen kuin mennään kirjojen pariin, yleisö haluaisi ehkä tietää, millainen mies on Sauli Salomaa. Voisitko kertoa jotain lapsuudestasi? Missä synnyit ja millaiseen perheeseen? Olen syntynyt Lohjalla 16. tammikuuta 1955. Ja isäni oli länsisuomalainen kalkattaja Pyhärannasta. Ja äitini hiljainen lappilainen Seipäjärveltä. Kun minulta kysytään, mistä olet kotoisin, joudun vastaamaan, että en juuri mistään. Äitini oli koko ikänsä kotirouva ja isäni kävi sodat ja opiskeli takarintamilta kauppateknikoksi silloisessa myynti- ja mainoskoulussa, kun toiset sotilaat veistelivät puukapuloita. Hän oli tuolloin lääkintäaliupseeri. Isä työskenteli koko ikänsä liikealalla ja harrasti kuvataiteita. Ja on minulla yksi velikin. Jouduit lapsena muuttamaan useaan kertaan. Kertoisitko jotain siitä? No, Lohjalta sitten muutimme tänne Tampereen Nekalaan, aika lähelle tässä, mutta ja sieltä sitten Lempäälän Höytämöön. Jyväskylän, Lappeenrannan ja Turun kautta vanhempani muuttivat takaisin Tampereen keskustaan. Aika monessa paikassa siis. Olin silloin täyttänyt vasta 9 vuotta.
Sehän tekee reilun vuoden per paikkakunta muuttoihin. Oli syynä isäni kunnianhimo, joka loppujen lopuksi kääntyi alkoholismiin ja muutamiin potkuihin. Millainen oppilas olit koulussa? Oliko sinulla jotain lempiaineita? No totta kai minua kiusattiin koulussa hiljaisen käytökseni ja ujouden takia, mutta pulpetin kanteen tuijottaja selviytyi opettajienkin kiusaamisesta. Lempiaineeni koulussa oli musiikki ja ei tietenkään uskonto, vaan laskento. Valmistuit Pyynikin yhteislyseossa, lyseosta ylioppilaaksi. Mikä sinusta piti tulla isona? Sinulla peräti jotain esikuvia, jollainen olisit halunnut olla? Niin, olen aina halunnut kirjoittaa, mutta en siltikään alkanut lukemaan sitä missään yliopistossa. Kiire oli kuitenkin töihin. Isäni toivoi minusta sokerileipuria ja pappia. Ehkä jälkimmäinen olisi paremmin soveltunut. Siihen olisi tarvinnut lukea sitä uskontoa. Esikuvat tulivat myöhemmin. Paavo Haavikko ja Lauri Viita täyttivät sydämeni. Tamperelaisista myös sitten tämä Risto Lindroos. En tiedä, tiedättekö. Pari runokirjaa ehti julkaista. Ja Kari Aronpurohan kaikki tietää. Aikuisena olet työskennellyt useassa eri ammatissa. Kertoisitko jotain työhistoriastasi? No niin. Aloitin kesäduunissa 74 Tampereen messuilla oluen laskijana. Ennen varusmiespalvelusta olin portierin apulaisena hotelli Emmauksessa. Ja kun armeijan paskareissu tuli tehtyä, hakeuduin sisustusmyyjäksi Nekalan rautaotraa. Ja kun hotelli Rosendal valmistui ja hain sinne sitten tietysti pikkoloksi, koska rakastin laukkujen kantamista. Luin kauppateknikoksi ja pääsin lasikoisulle tukkumyyjäksi. 20 vuotta reissasin kovan kalun kauppiana ympäri maakuntaa. Näin muuten sanoi entinen lasikoisun omistaja. Me ollaan kovan kalun kauppiaita, että ei tämä mikään oma vitsi ollut. Minut irtisanottiin myyntipäällikkönä. Täytin 45 ja sehän on se ikä, jolloin palkkatyövoimaa ei saa, niiltä vältytään aina. Ja suojeli. Kävin monet työttömyyskurssit. Metallialan koulutuksen jälkeen pääsin varamieheksi Ruukkiin purseen poistajaksi. Ennen työeläkkeelle pääsyä ajoin 6 vuotta taksia. Pääasiassa viikonloppuöitä sitten loppujen lopuksi. Ja 6 vuotta olen nyt nauttinut tätä työeläkettä ja kirjoitellut ja semmoista. No, minkälainen on elämäntilanteesi tällä hetkellä? No, erottuani lasteni äiristä löysin mukavan naisihmisen Tampereen yöstä jo 26 vuotta sitten. Ja olemme edelleen onnellisesti yhdessä. Keskimmäisellä sairaanhoitajatyttärelläni on kaksostytöt. Nuorin tyttäreni tekee farmaseutihommia ja vanhin poikani asuu Kaarinassa ja opettaa ranskan kieltä työväenopistossa. Tykkää opinnoista tai opettamisesta, etäopettamisesta. Nyt kun yleisö tuntee sinut, Sauli, hieman paremmin, niin voisimme seuraavaksi keskustella siitä, kuinka sinusta tuli kirjailija. Lukioaikana kirjoitit jonkinlaisen sotaromaanin, jota ei tosi julkaistu, mutta se on kuulemma vielä tallessa. Ensimmäinen julkaistu omakustanteesi oli runokirja. Voisitko kertoa, mitä kirjoja olet julkaissut ja mistä ne kertovat? Tämän esikoisen kirjoitin omakustanteena 94 vuonna. Tässä on niin kuin pidempi muotoista proosarunoa tai semmoista, ja muutamia runojakin tietysti. Sanojen raja hiljaisuus. Sitten tuli seuraavana vuonna Sanoja ystävälle. Tässä on onnittelurunoja häihin, ristiäisiin ja miksei eläkkeelle lähtöönkin.
sanani erossa, sitten kun erosin. Sitten niitä tuntoja on tämmöisessä kirjassa. Nämä on Tammerkynän, eli kirjoittajaisuus Tammerkynän nimissä tehtyjä kirjoja. 97 ja 99 oli sitten runoilija ja pikkupiru. Ja tässä on muuten kannessa mun isäni työ, runoilija ja pikkupiru, ja vuodelta 91. Tämä kirja on 99, mutta isä ehti jo kuolla sitten ennen tätä kirjaa. Sitten tässä välissä on tämmöinen Tammerkynän antologia, kun Kettu kävelynarussa. Tässä on muun muassa Seppo Jokisen novellikin tässä kirjassa. Ei tämä ihan mikään turha kirja ole tämäkään. Vaikka tämä muu, mä olen tämän siis niin kuin Oiko kirjoittanut tämän. Tuli jopa lyijykynälläkin kirjoituksia tähän, että joutui vähän tihraa, että mitähän tuossa lukee. Että kirjoitti tämän niin kuin puhtaaksi. Kauhea työ tässäkin on tämmössäkin kirjassa. Joo. Sitten 2004 tilasin tuolta Pilot-kustannukselta tämmösen tankarunokirjan Kuun unelmissa aurinko. Tässä on myös tämmösiä, pari tämmöstä reissupätkääkin kerrottuna. Tankarunot on siitä mukavia, että niitä pitää hioa, että saa ne tavutkin yhteen, mutta kaikkihan ne tekee niin kuin vapaamittaisemminkin niistä. En tiedä. Aika monenlaista touhua on. Sitten aforismikirja. Liityin Tampereen aforismiyhdistykseen, tai oikeastaan olin sen perustajan jäsen, yksi niistä. Se on lopetettu jo, ei ole enää aforismiyhdistystä. Että Helsingissä toimii Suomen aforismiyhdistys. Kaikkialla muualla Suomessa on vähän sitten siinä ja tässä. Järkäle tuli ensimmäinen aforismikirja 2014. No sitten kolahti, kyyti. Taksielämästä tämmöinen pienoisromaani, vai miksi tätä voisi sanoa. Ja tällä sitten onnistuin pääsemään pirkkalaiskirjailijoihin. Tämä oli Sanasaron kustantamani. Tämä auttoi siinä. Ei tämmöisiä omakustanteita kukaan hyväksy. Tämä on oikeastaan periaatteessa mun elämästä, mun kyydeistä. Tämä on vaan tämmöinen vähän nuorempi kaveri tässä. Ranskan kieltä opiskelee ja silloin ajaa lisäansioita. Sitten otettiin tämmöinen välilasku taas runoihin. Mediapinta, paljon yli huomisen. 2017. Ja aforismikirja 2018, Musta hevonen. Kunnes sitten tuli tämä Naapurin tytsy -romaani, täyskustanne. En maksanut penniäkään tästä. Väyläkirjat. Noniin. Se onkin ensimmäinen kovakantinen kirja. On tuossa tuo kyyti kovakantinen. Jaha, joo. Ja sitten mustareunainen sädekehä oli sitten vielä. Niin, se oli jo välissä siinä. Se oli loppuun myyty. Se oli Buchhausin kustantama. Eli semmoinen kilpailun osallistui, niin pääsin ykkössijalle. Ja se sitten palkinnoksi kustansi sen kirjan. Että sekin oli täyskustanne. Koska nykyään on näitä palvelukustanteita ja se on kaiken näköistä sooloilua tuolla kustannusmarkkinoilla. Että. Ja mustareunainen sädekehä, niin siitähän oli vähän puhetta, että kun se painos on myyty loppuun, että jos siitä tehtäisiin se äänikirja jossain niin vaiheessa. Se on niin kuin mun elämä lapsuudesta, nuoruudesta. Kauppakarun poika. Tämä Naapurin tytsy on, mutta tässäkin on mun isäni taideteos. Suotyttö vuodelta 1992. Matrikkeli taiteilija Esko Salomaa.
jostain syystä vaan olohuoneeseen ja nappasin, että eikö toi nyt sovi, kun tämä on tämmöinen pohjoisen ihmisen kertomus tavallaan. No niin, mitäs no, vielä sitten? No niin, että on. Mistä sait kimmokkeen ryhtyä kirjoittamaan runoja? Että ilmoittaudutko jollekin runojen kirjoituskurssille? No, 60-luvulla aloitin jo hakkaa sitä manuaalista kirjoituskonehäkkyrää. Mikä sitä voisi sanoa? Matkakirjoituskone. Kapistus. Mä olen silloin monta nimeä. Lyhyitä tarinoita, semmosia ihan vähän lapsellisia tietysti lapsena. Sitten lainasin heti kirjastosta runokirjoja, kun sain aikuisten lainauskortit. Siihen aikaan ei ollut vapautta lainata aikuisten osastolle, jos ei ollut aikuisten kirjastokortti. Sitten armeijan jälkeen aloin kirjoittaa noita runoja. Ja sitten työväen opistossa ensimmäinen opettajani oli Kosti Sironen, runoilija Helsi. Asuuko se nyt jossain Espoossa, missä hän asuu, Vantaalla vai? Ja sitten hän mainitsi sillä lailla mun runoista, että kun oli vähän kahdenvaa, että olisiko se proosa kuitenkin ollut parempi, niin Kosti sanoi, että älä nyt, että nyt Sauli on löytänyt oman itsensä, kun hän luki mun runoja. Niin, eli olisiko pitänyt sittenkin vielä vaan kirjoittaa runokirjaa. Liityit jossain vaiheessa Tammerkynän harrastajakirjoittajiin ja päädyit lopulta yhdistyksen puheenjohtajaksi. Kuinka se tapahtui? Liityin siihen Tammerkynään silloin, kun esikoiseni toi sanojen raja hiljaisuus ilmestyi. Ja sitten toi 94 ja sitten olin aluksi sihteeri ja sitten sen jälkeen vielä taloudenhoitaja. Ja nyt olen ollut jo puheenjohtajana 12 vuotta. Eikä näytä tilalle löytyvän ketään muita halukkaita. Olet opiskellut myös Viita-akatemiassa, joka toimii edelleen täällä Sampolan kirjaston sivurakennuksessa. Kertoisitko jotain siitä ajasta? No olihan se hienoa päästä sinne akatemiaan, kun niin monta kertaa yritin. Ja Niina Hakalahden oppii ja 3 vuotta sitten meni siellä. Aika menikö siiville ja enkä ollut muistaakseni yhtään kertaa pois. Mä jopa peruutin taksivuoroviikonlopunkin sen takia, että mä pääsin lauantai- ja sunnuntaiksi opiskelemaan sinne akatemiaan. Mä niin rakastin sitä kirjoittamista silloin. Ja rakastan edelleen tietysti. Ja hän antoi meille sitten näitä kirjoitustehtäviä ja vinkkejä harrastukseemme ja kirjailijavieraita kävi oikein mielenkiintoisia. Ja sitten kustannustoimittajia ei kävi oikein, oliko Otavaltakin joku, en muista nimeä, mutta eikö se ollut näitä, sääkin olet käynyt? Joo, kyllä siellä kustantajia kävi. Ja sitten tärkeintähän oli tietysti tutustua muiden opiskelijoiden teksteihin. Nythän on vähän jäänyt Tammerkynässäkin se, että mielellään ei ihmiset anna mitään palautetta enää muiden, siis kirjoittajien. Siis palautetta niin kuin keskenään, että se on vähän jäänyt, en tiedä mistä se johtuu, että onko niin kiire kaikilla, että ihmiset ei jaksa keskittyä sitten toisten teksteihin. Ja sitten onko se, että ei oikein voi sanoa mitään negatiivista, että meneekö sitten välit, että se voi olla siinäkin, en tiedä. Lopulta pääsit pirkkalaiskirjailijoiden jäseneksi ja sinusta tuli virallisesti kirjailija. Mitä siihen vaadittiin? No tosiaan toi kyytikirjahan se oli se, joka tärppäs. Ja sitten mä oon lainannut täältä Googlesta heidän sivuiltaan. Heidän sääntöjensä mukaan jäseneksi voidaan hyväksyä henkilö, joka on julkaissut riittävästi alkuperäistä kaunokirjallista tuotantoa, ja jota taiteellisen tai ammatillisen tason perusteella voi pitää kirjailijana. Tuonne kirjailijaliittoonhan mä en ole päässyt, enkä päässyt vieläkään, että en tiedä. Kai se pitäisi olla joku tämmöinen isompi kustantamo sitten. No, olet ollut mukana myös aforismiyhdistyksen toiminnassa ja olet
kirjoittanut 2 aforismikokoelmaa. Kuinka aforismit kirjoitetaan? Niin jo mainitsinkin jo, että Tampereen aforismiyhdistys ei enää ole, koska se lopetettiin vuonna 2019 sen takia, että se tuleekin myöhemmin. Se lopetettiin sen takia, että ei ollut mitään toimintaa. Siis sillä lailla, että ei ollut semmoisia ihmisiä, jotka olisi halunnut toimia näiden aforismikirjojen puitteissa. Ja yhdenä kirjoitusvinkkinä voisin mainita tämän aforismin suhteen, että jos olet kirjoittamassa aforismisi jo 3. riviä, olet väärillä jäljillä. Se on sitten jo joku muu. Mä en muista nyt sitten, mikä se on. On sen oma nimensä. Aforistinen, joku tämmöinen pieni juttu. Jossain lehtihaastattelussa vastasin, että lukiessa kevytkenkäisen lesti on hyvin venyvä ja ymmärrys syvä. Ja sitten joitain muita lempiaforismeja niin ovat nopeat elävät, hitaat nauttivat, henkeä ei pelasteta, vain pirennetään, kaunis ihminen on näkymätön, jäärä tuli jäädäkseen, tohtori todistaakseen. Ja kaiken huippuna, jonka Lassi Kämäri valitsi vuoden 2018 parhaaksi aforismiksi, kuuluu: runoilija leijuu ilmapallona kohti kustantajan neulaa. Seuraavaksi voisimme paneutua sinun uusimpaan kirjaasi, joka on julkaistu viime vuoden 2022 lopussa. Kirjan nimi on Naapurin tytsy. Se on Inkku-nimisen naisen kasvutarina ja se on kerrottu Inkun näkökulmasta. Synonyymisanakirjan mukaan tytsy on neitonen, typykkä, likka, kimma, tipu, kiltsi, pimu, kissa. Naapurin tytsyllä viitataan kirjan päähenkilöön Inkkuun. Millaisesta ihmisestä tämä kirja kertoo? No, Inkkuhan vietti lapsuutensa ison sisarparven kuopuksena maaseudulla. Ja hän oli semmoinen luonnonlapsi ja myös aikuisena hyvin sosiaalinen. Ja rehtinä ja ahkerana ihmisenä hänellä oli maailmalla kysyntää. Minkälainen on Naapurin tytsy-kirjan syntytarina? Mistä sait idean kirjoittaa juuri tällaisen kirjan? No, idean sai muutamilta Etelä-Suomeen muuttaneilta, joiden juuret ovat Koillismaalla. Kyselin heidän kokemuksiaan sota-ajoilta ja varsinkin 50-luvulta tähän päivään. On tosi naurettavaa, että vielä 60-luvulla luultiin Lapin alkavan Vaasasta. Etelään muuttaneiden murretta pilkattiin. Halusin tuoda julki heidän kokemuksiaan ja kasvuaan uusissa tilanteissa. Vai mitä? Päähenkilö Inkun perhe asui Kuusamossa. Kirjan alussa kerrotaan kuoleman radasta, saksalaisista sotilaista ja venäläisistä sotavangeista. Kertoisitko jotain tästä aiheesta? Vangit auttoivat maaseudun väkeä erilaisissa tehtävissä. Paikallisten oli sopeuduttava sotaan ja se heijastui pitkään hirmutöiden jälkeenkin. Googletin tässä. Kuolemanradasta sanottiin seuraavaa. Hyrynsalmen Kuusamon kenttäradan rakennuttivat saksalaiset jatkosodan aikana vuosina 42-44. Kiestinki Uhtua suunnan rintaman huoltokuljetuksia varten. Rata oli kapearateinen ja sen pituus oli 178 kilometriä. Rata rakennettiin saksalaisten rangaistusvankien ja venäläisten sotavankien pakkotyönä, mistä kertovat yhä tänäkin päivänä radan linjauksen varrella näkyvät joukkohaurat. Tämän vuoksi kenttärata sai paikalliselta nimityksen kuolemanrata. Sodan jälkeen kiskot purettiin ja ratakalusto luovutettiin Neuvostoliitolle. Inkun isä hukkui kalareissulla järveen, kun Inkku oli vuoden ikäinen. Äidille ja
äidille jäi huolettavaksi 16 lasta. Kaikki sisarukset eivät selvinneet aikuisikään asti, mutta Inkku pärjäsi vaikeasta lapsuudestaan huolimatta. Kertoisitko jotain Inkun lapsuudesta? Se oli sanalla sanoen jokapäiväistä selviytymistä. Vanhemmat lapset hoitivat tietysti nuorempiaan. Inkku jäi usein äidin kanssa kaksistaan ja siksi hän kiusasi tätä ehdottaen hankkimaan heille uuden isän. Äiti ei suostunut. Myöhemmin Inkku ymmärsi syyn olevan isossa lapsikatraassa. Inkun lapsuudessa maaseudulla kiersi monenlaisia saarnamiehiä pitämässä kyläläisille hartaushetkiä. Minkälaisia tapahtumia ne olivat ja millainen oli Inkun suhde uskontoon? Luen tämmöisen lukunäytteen tästä ainakin siitä kohtaa. Samana iltana saavuimme Tupalaan ja kuulimme, että paikalle saapunut saarnaaja oli lähtöisin ulkopaikkakunnalta. Kuulin aikuisten kehuvan, että hän oli hyvä ja väkevä, joten pitihän äijää mennä kuuntelemaan. Olin kuullut, että Paten Elkku meni transsiin. Tupalan pirtti oli tupaten täynnä. Lapset roikkuivat ovenpielissä. Saarnaaja meuhkasi reuraväelle ja odotin kieli pitkänä, koska Paten Elkku pyörtyisi. Saarna jatkui ja kävi väliin varsin kiivaana. Sitten kuului kirkaisu ja tömähdys. Paten Elkku putosi penkiltä lattialle naamalleen ja meni transsiin. Lapset häärettiin pirtistä ulos meidät mukana. Kotimatkalla muisteli muitakin saarnaajia, joiden tilaisuuksia olin seurailut. Oli voimallinen saarnaaja, parempi kuin meillä käyneet. Niin, ja mikä niin hartaushetket painuivat hyvin lapsen mieleen niiden mielipuolisuuden vuoksi. Aikuisena Inkun suhde uskontoon oli vapaamielinen ja avoin. Hän oli oppinut kohtaamaan monilla matkoillaan niin monenlaista kulttuuria. Jouluna Inkun perhe sai paketin Amerikasta. Kertoisitko jotain siitä? Pakettiahan lähetettiin orvoille ja vähäosaisille. Vaikka Inkun koti oli vaatimaton, maasta ja luonnosta saatu elinkeino riitti isommallekin perheelle. Nälkää ei tarvinnut milloinkaan kärsiä. Paketista löytyi muun muassa lasten lintukuvioitu jakkara, muhvi, silkkipaperiin käärittynä, paksukuorisia omenoita ja kuttaperkkainen leikkinukke, jonka silmät menivät auki ja kiinni. Sisarukset kasvoivat ja muuttivat kukin vuorollaan työn perässä toiselle paikkakunnalle. Yksi pojista, Osmo, ryhtyi pienen maatilan isännäksi ja sopiva emäntä, Unelma, löytyi kirjeenvaihtoilmoituksella. Kuinka uusi miniä sopeutui maatalon töihin ja oliko Inkun äiti tyytyväinen uuteen miniään? Lukunäyte. Kun Osmo oli muutaman kirjeen vaihtanut Unelman kanssa, he sopivat tapaavansa toisensa. Niinpä Osmo matkusti Ouluun ja poikkesi ystävänsä työpaikalla keskustan kultasepäliikkeessä, jonka myyjänä tämä työskenteli. Jo samana iltana he sopivat, että Unelma rohkaistuisi tulemaan vierailulle kotiimme. Osmo halusi tuoda naisystävänsä näytille. Äiti innostui kuultuaan, että tuleva morsian on kauempaa. Menkää muualle naimaan, älkääkä kotopihassa serkkujen kanssa vänkyröikö. Nähtyään miniäehdokkaan äiti kommentoi suorasukainen kuin oli. Tuollainen hurttako meille emänöimään, valtavine, punaisine, hiuksinen ja länkisäärineen. Ei edes Jumalan tervettä toivottanut käteltyämme. Minä naureskelin ääneen muistellessani Osmoa keväisillä koulumatkoillani. Siinähän nuo ovat kuin rupisammakot päällekkäin, etteivät toisistaan irti lähe, vaikka puukepakolla irrottaa yrittäisi. Osmolla aamuisin kilkut näkyy. Olin kerran vahingossa mennyt aikaisin aamulla kamariin ja yllättänyt nuoren parin puuhissa.
unelma oli yrittänyt vetää peittoa alastoman vartalonsa päälle. Veähä Osmo housut jalkaan, ettei Tiporos näy. Talon uusi isäntä ja emäntä laittoivat heti tuulemaan. Ostivat auton ja remontoivat navetan. Kertoisitko jotain siitä? Lukunäyte. Osmo sai Volkan Oulusta Kuusamoon. Koko kylän väki saapui ihailemaan sen vaaleanpunaisia kylkiä. Unelma oli keittänyt oikein tervetulokahvit ja leiponut upean kermakakun upouuren auton kunniaksi. Osmo pesi ja puunasi autoa kaiket päivät. Kromiosat kiilsivät auringon säteissä. Varsinkin lapset pyörivät auton ympärillä ja hyväilivät sen peltejä. He ihmettelivät auton eriskummallista väriä. Minäkin sivelin sen sileää kattoa. Sehän on kuin uljaan satuprinssin lahja prinsessalle. Mikä sen nimi lienee? Osmo liihotti ylpeänä autonsa ympärillä, jokaisella tauollaan. Uusi perheenjäsen, Volka. Autolla tehtiin sinä päivänä monta huviajoa. Kiljuin riemusta, kun pikkukivet ropisivat ja isommat paukkuivat auton pohjaa. Niin, oliko se hetkinen? Niin, oliko se auton pohjaa? Joo, unelmasta vielä. Pohteisena ja emäntänä unelma halusi tietysti uudistaa ja raivata paikkojaan siistimmäksi. Osro remontoi navetan, mutta pian lehmät myytiin, koska niin oli muodissa. Unelma hävitti paikkoja siivotessaan myös kaikki Inkun hiihtokisoissa voittamat pokaalit ja mitalit. Myöhemmin unelma synnytti kehitysvammaisen tytön. Unelma kärsi myös mielenterveydellisistä ongelmista, turhautuessaan maatalon emännyyrestä ja ikävöidessään kaupungin villeihin rientoihin. Osmon ja unelman pitkän avioliiton liimana toimikin kehitysvammaisesta Johannasta huolehtiminen. Inkun kotitalon naapurissa oli kolme kasvattipoikaa. Millaista oli kasvattilapsen elämä tuohon aikaan? Lukunäyte. Oli monesti paikalla, kun Kuuselassa kävi kaksi oikein hyvän tahtoista täti-ihmistä, joita pojat aluksi vierastivat. Tätien tullessa Olli pojahti nopeasti kamarin ja kurkisteli overraosta. Anni ja Amalia kutsuivat häntä. Pitkän arkailun jälkeen Olli uskalsi viimein tulla pirttiin. Pieni pullea täti katsoi ystävällisesti. Tunnetko sinä minut? Tässä on Vappu, äitisi. Älä äitiä ujostele yhtään. Olli pyöritteli päätään ihmetykseltään. Ethän sä vierastäti voi olla, ainakaan olla äitini. Annihan se äiti on. Vasta Vapun lähdön jälkeen Olli uskalsi kysyä. Mitenkä sillä Vapulla oli niin iso peppu? Minua huvitti ja Amaliakin nauroi selittäen. Vappu odottaa vauvaa. Olethan sinäkin ollut siellä Vapun vatsassa. Vappu oli minusta tosi kiva täti. Hän toi Ollille aina jotain. Yleensä vaatteita, uuden takin tai housut. Mieluisimman lahjat olivat piikkarit, huuliharppu, rahastajan laukku ja leimasin tongit. 15-vuotiaana Inkku muutti Rovaniemelle. Minkälaista oli nuoren tytön elämä 70-luvulla Rovaniemellä? Niin varmasti. Se oli uutta ja ihmeellistä tietysti. Ja, otti noinkin nuorena, muutti pois kotoa. Ja vilkkaana ja rohkeana nuorena hän tutustui heti kaikkiin tämmöisiin paikallisiin ihmisiin. Hän opiskeli kauppakoulussa ja näki valistustalolla useita poppareita. Markku Aron, Laila Kinnusen, Danin, Ville-Veikko Salmisen ja Kisun. 18-vuotiaana Inkku muutti Tampereelle vanhemman siskonsa ja hänen miehensä luo. Elli työskenteli makkaratehtaassa ja Niilo oli pappatunturilla kurvaileva metallimies. Kuinka Inkku sopeutui uuteen ympäristöön? No siskohan käytti tietysti Inkkua lastenhoitajana
ja ruokaa ja asuntoa vastaan, että Inkku ei oikein sopeutunut siskon miehen väkivaltaiseen luonteeseen. Sisko toimi esiliinana Inkun hakiessa töitä mestarin lihapuorista. Tuotannon päälliköt ihastuivat nuoren hyväntuulisen lappalaistyttöön. Inkku tutustui Tampereella Smiling Sunin limudiskossa Johannekseen, hänen tulevaa aviomiehensä. He muuttivat vuokralle Nekalan rintamamiestaloon ja heille syntyi lapsi, jonka nimeksi laitettiin Iines. Valkolakin saatua Johannes työskenteli puhelinasentajana ja Inkku pääsi töihin Hervannan uuteen postipankkiin. Hetken he elivät tavallista lähiöelämää, mutta sitten kaikki muuttui, kun Johannes sai työkomennuksen. Mitä sitten tapahtui? Lukunäyte tapahtui. Istuin valtavan isossa postipankin konttorissa. Tupakan savu leijaili sermien takaa. Vartija oli juuri käynyt moittimassa henkilökuntaa ilmastoinnin sekoittamisesta. Tupakoimattomat olivat nimittäin avanneet kaikki ikkunat apposen auki. Olin juuri naputtelemassa koneeni numeronäppäimiä, kun puhelin pirahti. Keskusneiti ilmoitti minulle asiallisesti kysyen, olis puhelu, yhdistänkö, miehesi soittaa. Myönnyin ja jatkoin asiakaslaskujen näppäilyä. Linjalta kuului rätinää, Johannes puhkui ja selitti, 4 tuntia aikaa päättää, lähdenkö komennukselle Sri Lankaan. Puhelinluuri valahti olkapäältäni, kuulin Johanneksen äänen, haloo, oletko siellä? Nostin luurin korvalleni ja kiljaisin siihen. Juu, mites minä ja Iines? Johannes huohotti innoissaan. Totta kai lähdette. Otat virkavapaata 3 kuukaudeksi ja Iines koulusta. Jutellaan vielä illalla saunan lauteilla matkajärjestelyistä. Sulin vapisevin käsin puhelun. Samassa ryntäsin kirjahyllylle, jossa muistin karttakirjan olevan. Jossain Aasiassa, Intian alapuolella, entinen Ceylon. Syöksyn esimieheni luokse. Pomo istui jalat pöydälle ja luki aamulehteä. Saisinko virkavapaata 3 kuukaudeksi? Mieheni sai työkomennuksen Sri Lankaan. Lehti valahti pomon käsistä. Johannes reissasi Sri Lankassa ja Inkku jäi yksinhuoltajaksi Suomeen. Inkun tytär Iines löysi elämän kumppaninsa Andrein jo lapsena Hervannan Hyppyrimäestä. Kertoisitko jotain Iineksen elämästä? Johanneksen äitihän hoiti paljon Iinestä. Johannes ei aina lomilla käydessään hyväksynyt sitä, että Andrei viihtyi Iineksen seurassa ja he kuitenkin auttoivat toinen toisiaan koulutehtävissä. Iinestä kiusattiin koulussa, koska hän lensi usein ulkomaille isää tapaamaan. Inkun eron jälkeen Iines ja Andrei muuttivat omaa asuntoon, menivät naimisiin Messukylän vanhassa kirkossa ja heille syntyi poika. Syrjähyppyjen ja pahoinpitelyn jälkeen Inkku ja Johannes päättivät erota sovussa. Vastoinkäymiset kuitenkin jatkuivat, kun Inkku sai potkut postipankista. Yhteisen rivitaloasunnon myynnistä saadut rahat riittivät vain vanhojen velkojen maksuun, ja Inkku joutui muuttamaan vuokrayksiöön. Sekavien tapahtumien jälkeen Inkku tapasi Tampereen seurahuoneella myyntipäälliköksi esittäytyvän Samulin. Mitä sitten tapahtui? No mitä sitten? Nousimme portaita toiseen kerrokseen. Tuskin sain asuntoni ulko-oven kiinni, kun jo suutelimme ja halasimme. Kun Samuli kertoi olevansa myyntimies, joka viettää 100 yötä vuodessa hotelleissa, räjähdin. Huh, heijaa. En halua mitään matkamiestä puolisokseni. Lähdetkö heti kiitää? Samuli hiljeni ja lähestyi minua uudelleen. Hän otti minut syliinsä ja vei sänkyyni. Rakastelimme koko yön. En tiedä, purkiko Samuli kasautuneita ellyyren potoutumiaan. Minusta tuntui hyvältä pitää miestä sylissäni ja antaa hänelle kaikki se hellyys, mistä oli viimeisen 10 vuoden aikana jäänyt paitsi. Olin onnessani siitä,
että sain antaa hyväilyni ja kauniin tunteeni sellaiselle miehelle, josta olin aina haaveillut. Aloin riisua Samulin pitkiä kalsareita. Ne oli valmistettu polyesterin ja muovin sekoitteesta. Yritin vetää housuja alas, mutta kynteni takertuivat inhottavasti niiden sähköiseen pintaan. Jouduin nostamaan käteni ylös, jolloin Samuli ihmetteli. Mikä näissä Black Horsen housuissa on vikana? Riisu itse kirjavat pöksysi ja reikäiset sukkasi. Meillä nukutaan alasti. Minulla on muuten tapana kuunnella radiota koko yö. Eihän se häiritse. Seuraavana päivänä Samuli lepäsi mustalla nahkasohvallani, ihan kuin hän olisi maannut siinä aina. Niin, välillä, niin. Välillä Inkku tuumi, että he olivat olleet pakosti yhdessä kuin siamilaiset kaksoset, mutta suostui lopulta muuttamaan Samulin luo. Inkku alkoi sairaalahuoltajan kurssin ja pääsi sairaalaan töihin. Samuli vaihtoi pikkutakin haalareihin ja kävi useita työttömyyskursseja. He tekivät monia ulkomaanmatkoja, koska Inkku halusi uudelta mieheltään matkustusvalmiutta. Inkulla oli tytär ja Samulilla 3 lasta edellisestä avioliitosta. Minkälaisia ongelmia aiheutti yhteishuoltajuus, kun lapsia oli 2 eri perheestä? Hetkinen lukunäyte. 168, joo. Erika riisui päällystakkinsa ja kiikutti viime kerralla saamansa meikkipussin Samulin luona pidettyihin tyttöjen tavaroihin. Ihmettelimme, mikseivät isän antamat tavarat kelvanneet, mutta rahan olisivat kyllä huolineet. Sinä olisit saanut pitää sen omassa korissasi. Erika pyyhkäisi silmäkulmiaan. Äiti on sanonut, ettei täältä saa kuljettaa mitään kotiin. Janika astui Samulin eteen ja sanoi päättäväisesti, ja joulu- ja synttärilahjoja ei saa enää ostaa. Ne ei ole mitkään olet ostanut, on Hate käskenyt viedä roskiin. Huomasin, kuinka Samulin sisimmässä kiehui. Muistin edellisestä vierailulta Erikan Samulille esittämän kysymyksen. Ootko sä mun isä? Samuli puristeli silloin nyrkkejään. Miten niin? Erika astui peilin eteen ja jatkoi, no kun Hate käskee katsomaan peilin ja väittää, että et sä olis mun isä, entä äiti olis ollut jonkun muun kanssa. Samuli kyykistyi ja otti Erikaa harteista kiinni. Ja nyt sitten et tulisi enää luokseni joka toinen viikonloppu vai? Erika alkoi nyyhkyttä ja valitti surullisena, mutta kun mä haluaisin ja vielä useammin. Kaikki uudet tavarat roskiin. Manasin mielessäni. Janika totesi, olihan se ikävää, kun ihana muumimamma ja Peppi pitkätossukin otettiin pois. Erika katsoi pikkusiskoaan kulmat kurtussa ja tokaisi, niin äiti on toistunut, että maksat minimaalisesti. Heidän täytyy ottaa meidänkin säästötilit yhteiseen hippakassaan, kuten Hate sanoo. Samuli nousi seisomaan viereen ja puristi kättäni. Vai huvitteluun? Ei kai nyt niitä sentään. Miten käy kummien lahjat? Erika meni olohuoneen ruususohvalle istumaan. Niiden lahjat otetaan vastaan, mutta ilman kääreettä. Samuli ihmetteli, mistä ne tietää lähettää ne sitten kääreettä. Janika seurasi siskoaan sohvalle ja jatkoi rauhoittuen. Hate kuorii ne ennen kuin antaa meille vasta seuraavana päivänä. Yksinkertaisesti. Kirjassa matkustettiin useaan otteeseen ulkomailla, monenlaisissa etelän lomakohteissa. Voisitko viimeisenä tekstinäyttönä lukea jotain matkailuun liittyvää? Ei, siinä on vielä toinenkin sitten. Tuosta. Johannes kutsui minut Malesiaan viettämään joulua Nokian kustantamana, koska hän joutui itse jäämään ulkomaille töihin. Aattona hän yllätti minut lähireissulla. Astuimme pieneen laivaan ja matkasimme Tiomanin saarelle.
Paikallinen laivan kapteeni karjui englanniksi. Merirosvoja lähestymässä. Laiva ei päässyt ihan rantaan, jolloin matkustajat joutuivat ahtautumaan pieneen veneeseen. Soutajalle tuli hirmuinen kiire, jotta kaikki ehtisivät saarelle turvaan. Rannalla jokainen joutui ylittämään syvän vallihauran kapeita lankkuja pitkin. Jalkani vispasivat. Päästin muut edelleni, jolloin Johannes hätääntyi. Tule äkkiä tai jäät rosvojen vangiksi, vai kuvitteletko, että kukaan meikäläisistä maksaisi sinusta lunnaita? Hyvässä lykyssä joudut pian kallomiesten orjaksi. Pudotus lankkujen alla oli monta kymmentä metriä. Tärisevää käyntiäni ei helpottanut yhtään korkean paikan kammoni. Merirosvojen alus lähestyi uhkaavasti rantaa ja kymmenittäin miehiä alkoi pudottautua veteen. Kiirehdin ylitse toiselle puolelle. Paikalliset saivat verettyä lankut pois ja matkustajat selvisivät juuri ja juuri rosvojen kynsistä. Juomavettä ei ollut mukana ja matkaa juhlapaikalle oli muutamia kilometrejä. Metsän reunaan päästyämme päähäni putosi puun oksalta valtavan iso, mutta vikkelästi kiemurteleva pythonkäärme. Johannesta nauratti kauhistunut ilmeeni, kietaisin ärtyneenä. Kehtasitkin kutsua minut tänne mukaan romanttiselle joululomalle. Ja sitten oli vielä lukunäyte. Viimeinen. Joskus yöllä heräsin siihen, kun Samuli saapui seikkailultaan. Hän istuutui sängylleni ja alkoi kertoa illanvietostaan. Laulettuani muutaman kappaleen pöytääni syöksyi paikallinen ilotyttö. Annoin hänelle käyntikorttini. Lähdin kävelemään kohti hotellia. Pian huomasin, että minua seurasi sininen taksi. Opassaan varoitti meitä hyppäämästä niiden kyytiin. Vain keltaisia kannattaisi käyttää. Yritin nopeuttaa askeleitani. Taksi kurvasi eteeni ja paikallinen ilotyttö huuteli autosta pyytäen minua nousemaan kyytiin. Istuuduin vapisten repsikan penkille. Sydämeni löi tiuhaan ja mietin, että siinäkö kohtaloni oli. Minut mukiloitaisiin, vaatteet ja sisäelimet vietäisiin. Maisemat vaihtuivat pian toivottomiksi röttelöiksi. Pysähdyimme ränsistyneen talon pihaan ja nousin tytön kanssa toiseen kerrokseen. Hän avasi oven. Sisältä tunki kuvattavan virtsan ja ulosteen haju. Minua heikotti. Huoneessa oli kolme vuoretta, joissa lojuivat repalaisilla lakanoilla sijatut patjat. Tyttö osoitti yhtä vuoteista. Minun ei tehnyt yhtään mieli kokeilla sen pehmeyttä tai kovuutta. Yritin löytää sanoja englanniksi, ettei minulla ollut kumia, mutta tyyryin vain levittelemään käsiäni. Tyttö nousi ja lähestyi minua. Salamana hän otti housujen taskustani lompakkoni, missä ei ollut yhtään rahaa eikä luottokorttia. Olin älykkäänä jättänyt arvotavarani hotellin turvapoksiin. Jotenkin olin kuitenkin hätävaroiksi taitellut lompakkooni niin pieneksi kuin olin kyennyt 10 markan setelin. Se kelpasi tytölle. Seuraavaksi hän himoitsi kaulassani keikkuvaa horoskooppikoruani. Sanoin, että olen kauris, johon tyttö yhtyi, että hänkin on, ja pujotti kourun kaulaansa. Pyysin sen takaisin ja selitin, että olen saanut sen isältäni. Tyttö katsoi minua ruskeilla silmillään ja hymyili valkoisilla hampaillaan. Hän irrotti korun yllätyksekseni kaulastaan ja ojensi minulle. Sitten hän meni ikkunaan ja vislasi takaisin taksin paikalle. Autossa sanoin hotellini nimen ja taksi toi minut pääoven eteen. Kierroin käsivarteni Samulin ympärille ja sanoin, sellaisiahan te miehet ootte. No, kiitos. Inkun ex-miehen Johanneksen elämä päättyi lopulta traagisesti, mutta Inkun ja Samulin suhde kestää kirjan loppuun asti. Kirjassa kerrottiin myös Inkun painajaisunista, sisarusten, työtovereiden ja naapureiden elämästä sekä Johanneksen naisseikkailusta ja Hervannan Pirjosta. Mutta niistä voitte sitten lukea enemmän itse kirjasta. Seuraavaksi
Sauli, voisit kertoa jotain kirjoittamisesta ja sen jälkeen on yleisökysymysten aika. Nykyisin olet, Sauli, jo eläkkeellä, joten kirjoittamiseen on varmasti helpompi löytää aikaa kuin työelämässä ollessasi. Millainen kirjoitusrytmi sinulla on tällä hetkellä? Kirjoitatko säännöllisesti vai fiilispohjalta? Joka päivä olen yrittänyt saada tietysti tekstiä enemmän tai vähemmän. Että. Ja sitten tämä osallistuminen kilpailuihin on minulle tärkeää. Ja mä rakastan niitä deadlineja, että se on pakko saada jotain aikaiseksi aina, että muuten päivä lähestyy ja on pakko lähettää aina. Ja joka ainoaseen kirjoituskilpailuun pitää jollain lailla osallistua, että oli niin tai näin, tai meni syteen tai saveen. Aina pitää yrittää ja läpi harmaan kiven. Niinhän se on tässä elämässä. Onko sinulla joitain kirjoittamiseen liittyviä rutiineja, jotta saat tekstiä helpommin syntymään? No rutiinina ainoastaan säännöllinen jokapäiväinen sähköpostin lukeminen. Ja sitten tietysti aamulehti täytyy lukea ja mielenkiintoiset uutiset. Ja sitten ja nyt käyn keskiviikkoisin talon kuntosalilla ja vesijumpassa ja se on niinku taloyhtiön puolesta tai rakennuttajan puolesta tää. Sitten kuuntelen vanhaa musiikkia muistojen kiihdyttimenä ja kirjoittamisenkin aikana. Ja se on hyvä muuten se musiikki ollut. Se on niin kuin, siinä on se rytmi, niin sä samalla näpyttelet. Ja sitten olen sitten kaikki ruokainen on tietysti musiikin suhteen. Ja hyvät melodiat ja hyvä ääni koskettavat eniten. Ennio Morricone, filmimusiikki ehdotonta. Sitten Olai Virta tietysti tamperelaisena ja Elvis ja Roy Orbison, Pretty Woman on ehdoton lemppari karaokessakin. Mistä löydät aiheet kirjoihisi? No aiheet löytyvät tietysti elävästä elämästä ja sitten ja lukemalla se aamulehti. Mutta sitten silloin kun toimin taksikuskina, niin tietysti asiakkaiden löpinät ja höpinät ja kaiken näköiset konstailut, niin se oli tietysti herkkua. Siinähän sitä aihetta piisasi. Että harmi vaan, kun toi kustannustoimittaja tuossa kyydissä, niin karsi puolet melkein pois siitä alkuperäisestä. Olisi tietysti saanut vähän paksumman opuksen. Mutta se on tehty, mikä tehty. Ja sitten toi mustareunaisen särekkihän, joka on nyt sitten loppunut, niin sen on elämä kerta omasta elämästä. Ja aforismeja muotoilen usein uutisista usein. Tässä on muutama. Tauti hiljentää, rauhan merkitys väljenee, hullun totuudelle eivät pysty. Sitten tämmöinen istuntosali kumisee tyhjyyttä. Naapurin pöntöstä pikkulintu vaiennettu. Vähän niin kuin uutista, että kun miettii, niin mitä maailmalla tapahtuu, niin tämä on niin kuin sen pohjalta otettu. Sitten etänä kasvavat yksinäisen sarvet. Ja aika parantaa raavaan herkäksi. Ja sitten vielä musta lumi ei tunnista rajojaan. Ihminen mahtaisi. Nämä muuten kaikki nämä aforismit pärjäs siellä Lassi Kämärin aika vuotissa aforismikilpailussa. Nämä sai kaikki kunniamaina. Kuinka valmistaudut kirjan kirjoittamiseen? No muistiinpanoja syntyy aina jotain jonkin verran ja googletaan tietoja asioista. Ja kuolemaan rataahan juuri, sanoin, luinkin googletettuani sen ja sitten Kuusamon murrettakin jouduin googlettaa kyllä, että tosin siinä auttoi paljon tämä mun kustannustoimittaja siellä Väyläkirjoissa. Hän on tuolta Posiolta, eikö vai Sallasta, kun se oli kotoisin, niin se vähän sitä pohjoisen murretta sitten vähän korjaili mulle. Kun mä en sitä äidiltä hirveästi kuunnellut, kun äiti oli niin vähäpuheinen. Sellainen mietiskelevä Pohjolan ihminen, vai miksi toisi sanoa. Sitten. Kuinka pystyit aikanaan yhdistämään kirjoittamisen ja työssä käynnin?
No siinä oli haastetta sillä lailla, että varaamalla jo yksinkertaisesti aikaa kirjoittamiseen ja keskittymällä olennaiseen, että eihän se työssäkäyntihän on vaan semmoinen pakollinen rahan tienaamisväline, että eikä sitä muuten tekisi, jos ei. Kyllähän mieluummin tämmöistä tekisi, mutta tietysti auttaahan se taas tässä eläkkeessä, että pikkusen, että ei sitä ihan koko aikaa voi työttömänäkään keikkoa. Millaisissa paikoissa olet kirjoittanut kirjojasi? Onnistuuko kirjoittaminen keittiön pöydän ääressä vai vetäydytkö johonkin hiljaiseen paikkaan? No mulla on oma työhuone, jonne puurun yleensä aamu 8:00 niin ilta 7:00. Ja ruokailen välillä ja valmistan usein myös ruoan ja aamupalan vaimolleni. Edellisessä liitossa eksani käski minun painua helvettiin hänen keittiöstään. Että on tämä nyt erilaista ollut. Minkälaista tukea ja kannustusta olet saanut kirjoittamiseen? No monilta ihmisiltä ja peukutuksia tietysti Facebookissa aina. Kymmeniä. Jotkut jopa ostavat kirjankin. Ja puolisoni kannustaa tietysti, ja hän on elänyt samantyyppisen elämän, eli muuttanut pohjoisesta Etelä-Suomeen 60-luvulla. Jotkut sukulaisetkin ovat tsempanneet Facebookissa peukutuksia. Ja parhaimman palautteen sain kuitenkin keskikoulukaveriltani, jota en usein tapaa. Hän osti kirjan ja antoi palautteen sähköpostiini. Erinomainen teos tämä Naapurin tytsy. Luin sen jo ensimmäisenä päivänä tapaamisemme jälkeen. Kuljin elin mukana, tarinan kuljettamana ja pirin kovasti. Hienoa ajan ja tapahtumien kuvausta. Kiitos Sauli. Jos itseensä saa kehua, niin tämmöinen tuli viesti. Mistä kaikesta olet joutunut luopumaan, jotta olet saanut kirjat kirjoitettua? No Marttahan voi heti nauraa. Mä oon luopunut karaoke-illoista ja ravintolassa istumista. Joskus eron jälkeen minuun iski karaoke-kärpänen. Halusin vapautua eroni tuskasta laulamalla. Ja sitten kun kohtasin uuden puolisoni, huomasin, että meillähän olikin yhteinen harrastus. Niin kaunis ja heleä ääninen nainen hänkin on. Kertoisitko vielä lopuksi jotain Tammerkynä historiasta? Minkälaista toimintaa se järjestää ja kuinka sen toimintaan pääsee mukaan? No, Tammerkynä perustettiin 35 vuotta sitten ja Kullero Järvinen oli idean isä, kun Tampereen kokoisessa paikassa ei ollut kirjoittajaryhmää aloitteleville kirjoittajaharrastajille. Että voin kai sanoa, että monet tämän päivän nimekkäät kirjailijat aloittaneet uransa Tammerkynän jäsenenä. Näistä voisi mainita dekkaristi Seppo Jokisen ja nuorten kirjailijan Salla Simukan. Ja kirjoittaminen on usein hyvin yksinäistä puuhaa ja siksi suosittelen kirjoittajayhdistys Tammerkynään liittymistä. Meiltä saa vinkkejä teksteihinsä ja tietoa valtakunnallisista kirjoituskilpailuista. Tällä hetkellä tekstiryhmää ohjaa etänä sanataideohjaaja Harri Istvant-Mäki. Tuolla pöydällä on sitten liittymiskaavakkeita. Se voi täyttää ja antaa minulle tai skannata ja lähettää sähköpostilla. Sitten. Seuraavaksi on yleisökysymysten aika. Voitte kysyä jotain Saulin Naapurin tytsykirjasta ja kaikesta kirjoittamiseen liittyvästä tai Tammerkynän toiminnasta. Nostakaa vaan rohkeasti käsi ylös, niin minä jaan puheenvuorojen. Olkaa hyvä. No niin, olkaa hyvä. Kysyn, miten sä haudat sitä ajatusta tai ideaa, mikä sulla on päässä, niin kuinka kauan siitä menee? Siitä, mitä sä tulet kirjoittamaan? No kyllä tätäkin kirjaa on kirjoitettu jo 15 vuotta varmaan. Pienistä pätkistähän se tulee, että sitä liimaillaan, korjataan ja taas veilataan. Että se on semmoista pätkistä. Jatkokysymys tähän, niin kuinka monta ajatusta sulla on tai kirja-aihiota on menossa samana?
No kun mä kerrotaan aforismeja myös, niin samallahan ne tulee, siinä syntyy sitten. Sekin on tavallaan jo kirjan kirjoittamista, kun yksikin rivi on valmis, niin se on jo yksi niin kuin. Ja sitten sitä sitten tulee sitä kirjoittamista. Ja sitten voi taas suunnitelmat muuttua. Tällä hetkellä on esimerkiksi tämä mun myyntimies juttu, niin vireillä 20 vuotta myyntimies tarinaa, niin kyllähän sitäkin nyt jotain kirjoittamista saa. Ja sitten mutta se vaan, että täytyy tarkkaan miettiä aina, kenet mainitsee ja mitä on, että se on vähän aina vaikeeta se, että täytyy keksiä sitten aina joku muu siihen peiten nimellä tai sillä lailla. No niin. Kiitos paljon. Ei mitään. Kiitos. Kaikille teille. Joo. Oli kiva tavata ja tavata. Mennään sitten joskus rääkyyn yhdessä. No mennään rääkyyn. Sä tykkäät rääkymisestä. No miksi sen minä? Joo, onko muita kysymyksiä? No joo, kiitos yleisölle sitten kysymyksestä ja kiitos, että tulitte paikalle. Kiitos Saulille haastattelusta. Ja tästä haastattelusta tehty videotallenne siirretään sitten lähipäivinä tuonne nettiin. Ja sitä voi googlettaa hakusanalla naapurin tytsy. Ja yleisöllä on tosiaan mahdollisuus ostaa nyt noita Saulin kirjoja. Ja naapurin tytsykirjakin on siinä erikoishintaan 20 €. Ja siinä on muitakin vanhaakin. Niitä voi tutustua. Sauli, sä halusit vielä jotain, jonkun runon lausua tähän. No tämmöinen ajankohtainen runo sikäli tähän loppuun sopii, että se valittiin keväällä ilmestyvään kapinaruno-antologiaan. Ja esitettiin videolähetyksenä viime marraskuussa Sörnäisten kirjastossa. Oikein seison. No juu, se on juhlallista. Runon nimi on Neilikoin. Vuole kynä tosi teräväksi, sapelia ja miekkaa vahvemmaksi. Suutaroi ohjus kirjainteen näppäimistöllä, tykin putkesta puhkeaa kukka. Rakenna pysyvä rauha oman tunnon korkuisin kirjaimin, olkoon kansalaisen penaalissa sananvapauden kantolupa. Sulata pakkasukko maailmasta, silpojan veitsen mahti, ei kurkkisi kodin kalterien raoista, enää arkana kouluttamaton tyttö. Kynän kentällä kalapaliikki, miten historia on kirjoitettu ja ymmärretty. Tauti aloittaa konfliktin, tora lopettaa vaivan. Toinen kriisi nielee kirouksen, piina oksentaa selkkauksen. Tauti hiljentää ja väljenee rauhan käsitys. Hullun totuudelle eivät pysty. Kiitoksia.